Arvon kirkkoväki, toivotan teidät tervetulleeksi kastetilaisuuteen. Aloittakaamme seremonia lukemalla Raamatun kirjasta laulujen laulu, luku 8, jakeet 3 ja 4. Pyydän hiljaisuuttanne. Hänen vasen kätensä on pääni alla. Hänen oikea kätensä hyväilee minua. Minä vannotan teitä, Jerusalemin tytöt. Älkää häiritkö rakkauttamme, älkää häiritkö, ennen kuin itse haluamme herätä. Jatkakaamme seremoniaa kastamalla nuorukaa. Nautitko, lapseni? Nautitko? Sinä tuhlaat kirkkokunnan kallisarvoista alkoholia. Olen syvästi petty. Jatkakaamme laulamalla virsi 499 Jumalan kämmenellä. Jumalan kämmenellä, ei pelkää lintunen. Jumalan kämmenellä, ei pelkää ihminen. Kaikille